Aidot oudot podcast. Henna ja Mikko. Tervetuloa kuuntelemaan. Näen ihan hyvin. Olen. Mä jouduin vaan niin kauas, että mä en yltä enää mun hiireä. En mäkään kyllä mun hiireä, mutta ei se haittaa. All right. Onks mä nyt niinku ihan... Ollaanko me nyt ihan niinku... Ollaanko me nyt? En tiedä. Tervetuloa meidän 14 jakson pariin. Uk. Uk. Ja meillä on nyt oudot katoamiset aiheena tällä kertaa. Niin. Onko se vähän ehkä myös samalla vähän kammottavatkin, koska... Niin. Kammottavat, sillä... kummalliset. Omituiset oudot. Niin. Kaikki. Hämmentävät. Kaikki mahdolliset. Ja tämä on nyt sitten meidän ensimmäinen etävideopodcast. Niin, jos me saataisiin tämä nyt toimimaan. Me luvataan, että tämä tulee nyt sitten, että te näette tämän just tälleen videomuodossa. Tuli tästä, mitä tuli, eli tämä on nyt videomuodossa. Tehdään niin. No, tämä ensimmäinen on sitten niin kuin Suomesta. Joo. Ja tämä on tämmöinen kuin Pia. Tämä on varmaan tosi kuuluisa katoamistapaus. Pia katosi 15-vuotiaana 1988 Piikkiössä. Se oli tapellut sen isoveljen kanssa, tai veljen kanssa, siinä ei kyllä sanottu, että kumpi se oli. Joo. Se oli tapellut sen veljen kanssa kaukosäätimestä. Ja tota, sitten se oli juossut ulos, ja niinkö, sit se oli vaan kadonnut sieltä. En mä tiedä, miten mä sanon, siis tää kuulostaa nyt tyhmältä, kun mä sanon tämän, koska mä nyt en osannut jotenkin aloittaa tätä. Mutta siis, joo, siis se on tapellut sen veljen kanssa kaukosäätimestä. Sen isä on ollut sen niin kuin saunassa sen aikaa. Eli se ei ole niin kuin nähnyt tätä tapausta, mutta sitten se on kadonnut, tyttö on lähtenyt sit pois sieltä niin kuin, kotonsa, juossut tietysti suutuspäissään sinne ulos, ja sitten se on kadonnut sieltä. Että se ei ole niin kuin tullut enää takaisin. Aika... Joo. Aika ja sitten tässä on niinku ollut se, että joku on nähnyt, tai joku oli lähettänyt kirjeen, missä se oli niinku kertonut, että se oli nähnyt sinä yönä, että jotain tajutonta tyttöä oltiin raahattu autoon. Okei, niin että se voisi... Joo. Ja sitten kun siinä oli niinku ilmeisesti nimi, sen kirjeen lähettäjän nimi, mutta sitä edittiin myös Ruotsista, ja sitten sitä edittiin tuolta niinku sen Pian kavereista. Joo. Sitä ei koskaan löydetty, sitä kirjeen lähettäjää. Aika jännä. Niin. Et kuka sen lähetti, kuka sen oli nähnyt? Et olisiko se ollut itse asiassa kaappaaja, joka lähetti sen, että se halusi vähän antaa tietoa? Niin. Mutta mietin sitä, että en mä ainakaan usko, että se tyttö on minkäännäköisesti mitenkään elossa. Tai no ei se varmaan enää ole muutenkaan, mutta siis se, että... No en mä tiedä, jos se oli, mitä sanoit, 80 ollutkin. Jotain. No mun loppuun niin. Mä ajattelin, että se on jotain 1000 jotakin. Niin, että jos se on yli 40, niin tuskin se on enää elossa. Niin. Sori. Kiva, kiitti. Niin, mutta, no okei, voihan se olla periaatteessa elossakin, mutta mut siis, että jos nyt mietitään, niin musta vähän tuntuu, että kun se... Ihminen on ilmeisesti tuomittu, tai tämä on niin kuin, sen auto, tai se auto on nyt löydetty kuitenkin. Okei. Okay. Mutta sitten se, ja sen auton omistaja. Joo. Ja sen auton omistaja on tuomittu seksirikoksiin, tai, niin kuin, tai siis se on niin kuin liitetty seksirikoksiin. Joo. Mutta mitään näyttöä, vaikka sitä kuulusteltiin ja otettiin kaikki juttuja, niin mitään näyttöä ei ollut siitä, että se olisi mitenkään liittynyt koko tapaukseen. Niin, eli siis käytännössä se voi olla, että se on vaan onnistunut piilottamaan näytöt tarpeeksi hyvin, se ei ole jättänyt todisteita. Niin. Mutta se on silti ollut se syyllinen. Niin, ja mä mietin sitä, että olisiko joku sitten voinut vaikka pölliä jonkun tai sen auton, mutta sitten tavallaan, että ei siitä ole, jos ei siitä ole periaatteessa mitään rikosilmoitustakaan koskaan tehty, niin koska olisi varmaan poliisit sanonut sitä, että niinkö, se on, niin. Että sen auto on ollut kadoksissa ja samana yönä ja niinpä, tai niinpä. Jotain. Mutta tuossa on kyllä monta tuommoista mutkaa, mutta jotenkin musta niinku todennäköisesti kuulostaa silti se, että se jo tuomittu rikollinen, jostakin muusta tuomittu rikollinen, niin olisi syyllinen myös tässä tapauksessa. Sitä ei ole vaan saatu todistettua. Niin, no siis tähän liittyy seksirikoksiin, että voi, todennäköisesti se on myös niinku ollut tämä sama henkilö. Ja
Mutta se just se kirjeen lähettää, jos sitä ei koskaan löydy, niin olisiko niin. Se sitten just se, että se on lähettänyt sen mut jollain eri nimellä tai jotain? Niin, niin siis helppohan sun on lähettää kirjeen nimettömänä ihan hyvin ja sanoa olevassa kuka tahansa. Eihän se, sitä on tosi vaikea todentaa. Tietenkin kirje voidaan jäljittää taaksepäin postimerkistä ja niin poispäin, mutta 80-luvulla, eikö se ollut 88, niin kuin sanoit? Joo. Niin silloin on ollut kunnon valvontakameroit vielä. Silloin se oli niin kuin paljon vaikeampi jäljentää, että vaikka pystyttäisiin katsoa, että se on tullut tohon ja tohon aikaan lähetetty vaikka Tuusulan postista, niin silti se, että kuka sen on lähettänyt, niin on siihen aikaan ollut varmasti aika vaikea selvittää. Et kun nykyään niin. Kumminkin kaikki kuvataan joka paikassa. No se just. Ja sitten niinku, en mä nyt oikein silleen löytänyt tuosta mitään, koska mun mielestä tuosta ei ole niin paljon tietoa. No tietenkin, koska se on kadoksissa. No sehän eihän se. Siinä nyt silleen voikaan olla niin ehkä välttämättä niin paljon tietoa. Mutta se on jotenkin, niin, no jos joku on nähnyt sen oikeasti, niin sitten se on todennäköistä, että se ei ole. Elossa, että se on vaan viety jonnekin vähän kauemmas, sitä ei osata etsiä jostain metiköstä, koska ei nyt haravoi kaikkia Suomen mettiä läpi. Niin. Se on vaan fakta. Kyllä, kyllä. Ja siis, no, just niin kuin vaihtoehtoja tietysti on se, että se on suotuspäissään juossut metsään ja eksynyt sinne. Mutta silloin, jos on niin kuin eksynyt, niin luulisi, että se ei olisi löydetty, ei se olisi niin kauas kadonnut kotoa. Että se olisi varmaan löydetty sieltä. Että kyllä tuo kaappaus on todennäköisempi vaihtoehto. Ja sitten, että millaisella alueella se on ylipäätään sit asunut. En mä tiedä, millaista aluetta piikkiössä on, mutta niin. Se, että jos se on asunut jossain meitä lähellä, niin todennäköisesti siellä on voinut olla vain joku, joka muutenkin stalkeroi, ja se on vaan niin kuin niin. Mutta ajattele, kuin huonoa tuuria. Että se niin kuin random kinastelu veljen kanssa, ja sitten sä lähdet menee, ja sut kaapataan just silloin. No, niin. Miten, jos mitä on just käynyt niin, että se hullu kaappaaja on ollut paikalla just silloin. No, se on erittäin huono tuuri. No niin. Sitten kun mä rupesin miettimään, mä katsoin sitä sen kuvaa. Ja sitten mä niin katsoin, että se on niin 15. Se ei todellakaan näyttänyt miltään 15-vuotiaat tytöltä. Niin, mutta se voi tietty olla, että aika. Se, niin voi se olla, mutta se, että se jotenkin näytti tosi paljon nuoremmalta. Joo. Niin mä mietin vaan sitä, että onko joku sit ajatellut, kun ei tiedä toisen ikää, joku random, että se on niinku vielä lapsi. Aivan. Niinku ihan niinku tosi lapsi. Kyllä. Et eihän sitä tiedä, jos se on, että se on ilmeisesti ollut tosi kiltti tyttö tai jotain tällaista. Joo. Niin sit jos se on vähänkään niinku auttanut sitä tai sit se on vaan kaapattu siitä. Niin ja jos siinä sanottiin, että tajutonta tyttöä on nähnyt kantamassa, niin. Onhan se voinut olla, että se on vaan tullut ulos sieltä väärällä hetkellä sieltä talosta ja ohikulkeva psykopaatti on sen sitten kolkannut ja sitten kantannut. Erittäin huonoa tuuria pitää niin, olla. Että niin, siis uskomattoman huonoa tuuria. Tietenkin en tiedä, että oliko tämä tyyppi sitten jo silloin 88, tämä, ketä epäiltiin, niin oliko se jo silloin syyllistynyt vai oliko tämä sen niin kuin ensimmäisiä tapauksia? Useinhan ne tekee useita rikoksia. Niin, no. Että oliko tämä sen ensimmäinen rikos ja siitä se vasta alkoi vai? No sitä ei tarina kertonut, niin. Mutta se, että jos nyt on niin, niin no kun en mä usko, että se on mitenkään, niin kuin, jos tästä ei puhuttu edes mitenkään ulkomaalaistaustaisesta, niin en mä usko, että se on vietykään mihinkään niin kuin ulkomaille. Niin pois. Niin olisi se varmaan löytynytkin. Kyllä. Niin kuin jostain varmaan, niin kuin, siinä ajassa olisi varmaan aina, niin no mistä minä tiedän, mutta en ollut siinä tapauksessa, mutta se, että en mä, jotenkin mä uskon vaan, että se on vaan jossain se tytön ruumis jossain niin. Valitettavasti. Valitettavasti ja todennäköisesti, niin se on, Suomessahan paljon pistetään just järviin ja niin, tommosia hukata ihmisiä. Kun ei kaikki Suomen järviä niin mitenkään niin naarata, vai eikö se sanota naarata? Naarata, joo. Niin, niin sitten kun mä mietin sitä, että jos yrittäisi mennä vähän kauemmas niin etsinnöissä, tai sitten jotenkin niin kuin, sit vaan pitäisi koulua kaikki mahdolliset niin, läpi, ja niin. Sitten sen tyypin kaikki entiset asunnot ja kaikki tämmöiset, että se löytyisi varmasti. Kyllä mä uskon, että se on kaikista varmin paikka on se, että kävisi vaan yksinkertaisesti niin kuin sen auton omistajan tyypin joku kotipihan ja kaikki tämmöiset läpi, missä se on asunut, ja tai että sillä hetkellä, tai mun mielestä se olisi vaan niin kuin yksin, tai siis silleen, että se on voinut vain yksinkertaisesti niin jopa
kuin omaa pihaa. Eikö nämä jotkut ajattelee, että ei niitä niin kuin etitä sieltä, jos ei sulla mitenkään yhdistetä? Kyllä, kyllä. Siis, kyllähän tosi monissa tarinoissa ne on just haudannut omaan pihaansa niitä uhreja sitten. Et se on ihan totta, koska ne pitkälti uskoo siihen, että ne ei jää kiinni. Ja silloin ne voi tehdä tommosia ratkaisuja sitten. Ja eihän sitä ei sieltä pihastakaan pysty löytämään ilman sitten niin kuin vaikka ruumiskoiraa. Että eihän nyt ihminen pysty niin kuin äkkiä, jos se on hyvin hoidettu se asia, niin et sä pysty näkemään sitä, että onko sinne joku haudattu vai ei. No, mutta jos koiran kanssa et sitä, niin koira pystyy kyllä haistaa sen. No, ilmeisesti koiraa on käytetty tässä, mutta se, että musta tuntuu, että ne on vaan ollut väärissä paikoissa. Sehän se. Silloin, että mä mietin, että jos sitä oikeasti nyt alettaisiin niinku juurta jaksaa niinku ottaa niinku asia uudestaan käsittelyyn kunnolla, niin kyllä sieltä varmaan joku tajuaisi katsoa jostain. Mutta jos ei sulla ole kyllä toisaalta tarpeeksi näyttöä, niin en tiedä, pystytkö sä sitten niinku niin ei sinne saa sitten lupaa ehkä mennä tutkimaan, niin. Jos ei ole tarpeeksi näyttöä. Ja sitten kuinka, minkä ikäinen se on ollut se tyyppi, joka niinku on ollut sen auton kanssa. Niin jos se on ollut tyyli vähän vanhempi, niin mut kun siinä ei ollut mitään ikää. Niin sitten kun siinä ei ollut mitään ikää. Mutta on sen pakko olla paljon vanhempi. Että on varmaan joku 60-80 varmaan tällä hetkellä, jos ei muuten. Niin. Ehkä, en tiedä, kun ei tarina kerro, mutta se, että mun mielestä kannattaisi niinku etsiä vielä. Musta tuntuu, että se niinku ainakin ruumis löytyisi jostain. Niin, no, mutta siitä haluaisi on yli 20 vuotta aikaa siitä tapauksesta, että onhan se. Niin, no siis no ainakin ne jäännökset. Kyllähän niistä jäännöksistä pystyy vielä selvittämään, niinku, että kuka niin, se on. Niin, tai yli 30 vuotta. Niin. Hyvin laskettu. Mutta niin, kyllä sieltä luita voisi löytyä vielä. Mutta niin, se, että jos menisi vaan oikeisiin paikkoihin ja saisi jonkinnäköisen luvan mennä sen tyypin asuinalueelle tai jotain, mutta jos ei siitä ole mitään näyttöä, niin ethän sä pysty mennä millään etsintäluvalla sinne. Nyt jos nykypäivänäkin on niin kuin kehittynyt paljon enemmän nämä jutut, niin sitten mietin vasta, että jos nyt pystyisi jollain lailla, niin, joku fiksu nyt. Me tarvitaan joku fiksu sinne, mutta mä uskon sen, että se löytyisi se niin kuin jäännökset, mutta ei se enää elossa ole, se on fakta. Kyllä. Ihmiset on niin kauheita, niin kyllähän näitä maaskannereita on tullut, niin kuin, millä voidaan nähdä sinne maan sisään. Et se on ainakin uusi asia, mitä on tullut. Niin, no kyllä mä ainakin olettaisin, että jos sais etsintäluvan, niin sit sinne. Niin. Sit kannattaisi mennä vaan sinne. Kyllä mä uskoisin sen, että jos sitä alettaisiin nyt ihan oikeasti juurtajaksi äänettiin, niin kyllä sit löytyisi ehkä niitä. Niin. Onhan toi nyt ihan hirveä tapaus, koska sulla on aivan surkea tuuri. Siis todella surkea tuuri. Se on se, että sä vaan riitelet ja tälleen se viimeinen asia, mitä sä teet, on riitely. Niin. Musta tuntuu, että siitä veljestä on tuntunut ihan hirveältä. Että no todellakin. Niin kuin turhanpäiväisestä asiasta. Niin, ja niin ajattelee ja sit sun sisko katoaa. Niin, mutta eihän se on voinut tietää, että toinen lähtee suutuspassaan pihalla. Ei niin. Mut kyllä siinä varmasti niinku syyttää itteensä lopuikäänsä. Että, kyllä että se väkisinkin, tai niin, silleen, niin, että vaikka ei niinku haluaisi, niin kyllä nyt väkisinkin. Niinku on. Tosi kurja tilanne. Tietenkin se varmaan päässyt vähän yli siitä, niin, mutta yksihän teoria voisi olla, että se veli on tappanut se. Niin, mutta jos se, miten se veli on tappanut se, jos se on lähtenyt yksin sinne. Niin, mutta onko se lähtenyt? Meillä on vaan veljen sana. Kukaan ei ole nähnyt sitä. No, veli sanoi, että sisko lähti. Se olisi voinut yhtä hyvin lyödä sitä jollain päähän niin, että se kuoli ja, tai vaikka kuristanut sen ja sitten piilottanut johonkin ja myöhemmin paremmin. Onhan tässä semmoinenkin teoria. Mä en edes tajunnut. Että kyllähän se voisi olla. Mutta minkä ikä olla, siinä on? Mutta jos toinen on ollut 15, että onko se sitten ollut iso vai pikkuveli? Niin, no mutta jos se on isoveli, niin se voi olla vaikka 18. Tai mitä vaan, mutta joka tapauksessa se, että kyllähän nyt 15-vuotias lähtee ainakin riittää voimat jo siihen. Niin, jos vähänkään on sillä, että niin ehkä, no ei nyt se olisi yleistä, mutta siis jos on, enkä mä yleistäkään, mutta jos ihmisellä on mielenterveysongelmia, niin voi flipata hetkeksi aikaa. Kyllä. Ja sitten koska mä tiedän, että pikkusiskot on tosi ärsyttäviä. Mistä sä sen tiedät? Jos on ollut isoinen, en yhtään tiedä. Mutta siis se, että jos se on niinku, tavallaan, jos se on isoveli, niin silloinhan oikeasti pikkusiskot osataan olla ärsyttäviä. Ja oikeastaan vaikka olisi niinku, vaikka se olisi pikkuveli, niin se, että minkä
kokoinen se pikkuveli on, koska niin. Sekin voi olla pidempi ja voimakkaampi. Niin, ja niin. Koska kyseessä on kuitenkin veli, niin periaatteessahan se voisi ihan hyvin. Ja sitten sitä ei vaan osata etsiä niiden pihalta. Niin. Ja siis ihminenhän on kumminkin suhtkoot heikkotekoinen loppujen lopuksi. Sehän riittää, että se on vaan tönässyt sitä siskoa ja se on lyönyt päänsä. Mm. Niin se on voinut kuolla siihen, jos huono tuuri käy. Niin onhan se mahdollista. Ja voihan se jopa olla niin mahdollista, että se isäkin tiesi siitä. Mutta se halusi suojella sitä veljeä, joten ne yhdessä hukkasi sen siskon ja syytti muita. Niin. Mahdollisesti, no koska se on jo menettänyt yhden lapsen, eikä se halua tuomita toista lasta vankeuteen vahingosta. Mutta se oli sen appiukon kanssa saunassa. Niin, niin, no siinä oli appiukkokin mukana. Niin. Joo, se multa meni vähän ohi. Joo. En mä varmaan muistanut sanoa sitä, mutta siis sen kanssa se oli joo. Saunassa, niin mä ajattelin vaan, että kyllä se, että mä en usko sitä, että se isä tähän liittyy mitenkään. Mutta kyllä voihan se olla, että se veri liittyy tähän jotenkin. Niin, on se yksi mahdollisuus, mutta onhan se aika epätodennäköistä, että kyllä se... Niin, koska on kuitenkin, Suomessa on niin iso se sisarusrakkaus. Niin. Kuitenkin, että vaan tappeli tai ei niistä. Niin, kuin... niin sekin ja siis muutenkin jotenkin kuulostaa kumminkin todennäköisemmältä, että se on ulkopuolinen. Ja sitten kun oli se kirjekin, tosin olisihan se velikin voinut lähettää sen kirjan ihan vaan hämäykseksi. Niin, no se just. Jos ajatellaan. Mutta aina jos ajattelee noin, niin aina löytyy joku niinku vasta-argumentti. Joo, aina. Aina voi keksiä vaihtoehtoja. Joo, en mä usko, niin. Että... Niinku, no periaatteessa sen voisi niinku tutkia sen koko asian, koska periaatteessa lähipiiriä ei osaa tutkia tarpeeksi. Kyllä. Tässä ei ajatella ensimmäisenä sitä lähipiiriä, koska mäkään en ajatellut sitä äsken sitä niin. Lähipiiriä. Ennen niin. Kuin sä sanoit, että se voisi olla se... Koska jos on ollut vaikka isoveli, niin mä en ole ihan saman kuva, sen on veli kuitenkin. Mutta siis se, että en mä, niin, no ei sitä vaan osaa etsiä siitä läheltä niin, sitä niin. Juttua. Että jos ne naaraisi senkin alueen, missä se tyttö on ollut, että olisiko se siellä, tai sitten niinku tutkisi vähän enemmän sitä niinku tyyppiä ja sitä autoa. Koska jos on muutenkin jo liitetty johonkin seksirikoksiin, niin siinä on niin kuin, pari vaihtoehtoa jo, ketkä ne olisi voinut vaan yksinkertaisesti niin. Olla. Niin. Okei, okay. No niin. Mutta siis sen ihan varmaa, että se ei ole elossa. Tai sitten se on kaapattu ja jotenkin huumattu ja sitten se sille vaan laitetaan, että pillereitä, että me ollaan niin. Nyt sun vanhemmat. Tai, mutta mikä todennäköisyys sillä nyt sitten on? Niin, ei se enää tonnikäisellä varmaan toimisi millään keinolla, että kyllä se olisi niin. Sitten ennemmin niin, että sillä olisi joku vankihuone, missä se olisi. Kyllähän näitä on tarinoita, missä on, niin kuin joku kaappaja on rakentanut vankilan asuntoonsa johonkin kellariin vaikka ja sitten pitänyt kymmeniä vuosia siellä ihmisiä. Mutta, niin, no voihan se olla, mutta se... Niin, mutta semmoisesta ei ole mun mielestä Suomessa yhtäkään tapahtuvaa ollut, että olisi käynyt niin. Suomessa ei mun mielestä ole rakennettu semmoista, että se nyt on hyvin epätodennäköistä. Niin. No en tiedä sit, mutta kyllä mä jotenkin uskon, että ei se ainakaan elossa ole. Se on mun tavallaan se on, että se ei ole elossa, mutta mä uskoisin siihen, että se löydettäisiin kuitenkin jotkut jäännökset niin. Siitä vielä löydettäisiin. Mä haluaisin, tai siis silleen, että niin jos antaisi poliisille joku vinkin, niin kattokaa kuitenkin se lähipiiri, jos te ette katsonut sitä, koska mun mielestä nyt sit kannattaisi katsoa, koska sanoit ton pointin. Niin, kyllä se kannattaa tutkia. Niin, monihan voi olla tästä montaa mieltä, ja siis totta kai näistä on niin paljon erilaisia niin. Mielipiteitä, mutta tämähän nyt meidän näkemystä, tai siis niinkö ajatuksia asiasta. Mutta siis se, että niin, no jos ne ottaisi sen kunnon uudelleen käsittelyyn, niin voi olla, että ne löytäisikin jotain. Niinpä. Koska nykypäivä on niin paljon parempi, ja kaikki just tommoset etsintälaitteet on paljon parempia, niin ehdottomasti. Ne vois, niiden kannattaisi. Ja sit myöskin sit kaikki DNA-todisteet sun muut, mitä voidaan tutkia verrattuna entisaikoihin, että varmasti ei Suomessa 90-luvullakaan tutkittu DNA-todisteita juurikaan. Niin, ei varmaan niin paljon ole ainakaan. Ei. Niinku, jos vaan mahdollista ottaa sen, niin kyllä mä suosittelisin niinku, ottaa sen niinku, tavallaan kantaa tai ottaa sen asian uudelleen ja perus niinku, ihan alusta asti porasportaalta, niin musta tuntuu, että kyllä ne löytäisi. Kyllä. Jostain. Joo, ainakin. Mulla voisi olla seuraava aihe. Joo. Tämä mun ensimmäinen outo tapaus sijaitsee, tai tapahtuu Venäjällä. Ja tämä kulkee otsikolla Daitov Solan tapaus. Ja okay. Helmikuussa 1959
löydettiin Uralin vuoristosta Venäjällä hylätty leiri. Leiri kuului 9 hiihtäjälle, jotka olivat olleet useita viikkoja kadoksissa. Ryhmän johti Igor Dajatov, ja siitä tämä tapauksenkin nimi oikeastaan tulee. Ja tämä ryhmä koostui yliopisto-opiskelijoista, eli en tiedä oliko sitten tämä Igor opettaja vai oliko hänkin opiskelija, mutta hän kumminkin johti tätä hiihtovaellusryhmää, ja he olivat ihan normaalilla hiihtoretkellä siellä Uralin vuoristossa. Ja tosiaan tämä teltta, kun se löydettiin, niin se oli revitty kahtia, todennäköisesti sisältä päin, eli joku oli halunnut päästä väkisin ulos sieltä. Ja mikä oli vielä oudompaa, niin teltta oli täynnä kenkiä. Kenkiä? Näyttäisi siltä, että niin kuin koko porukan kengät oli siellä teltassa. Oho. Ja kumminkin oli talvi ja lunta ja kaikkea, kylmä. Ollaan kumminkin Venäjällä Uralilla, eli todella kylmä. Ja se teltta oli täynnä kenkiä, muita varusteita, ja sitten sen teltan ympärillä oli lumessa paljaiden jalkojen jälkiä. Hyi, kuka lähti? Niin no ei, sulla on varmaan välttämättä, jos sä oot tukkumassa tai jotain, sulla on välttämättä aikaa lähteä niinkö ottaa kenkiä jalkaa. No joo, mutta jotenkin, että miksi ne kaikki kengät oli siellä teltassa, ja sitten sä oot repinyt teltan auki, joku on repinyt auki, ja sitten sen jälkeen ne on niin kuin vaan, siellä vaan jalanjälkiä, että paljaan jaloon juostu. Voihan se olla tosiaan, että ollaan oltu nukkumassa, mutta luulisi, että vuosi on kumminkin 59, eli ne teltat ei ole ollut mitään semmoisia megatelttoja niin kuin nykyään, vaan ne on ollut tosi niin kuin kylmiä todennäköisesti. Niillä on varmaan joku kamina ehkä siellä, mutta todennäköisesti ei edes kamina, vaan niillä on ollut niin kuin makuupussit ja ne on niin kuin ollut tiiviisti koko 9 siellä teltassa, että se on lämmin. No oletan sitä, en mä usko, että siihen aikaan hirveästi, jos... Niin. Vaikka ei ne varmaan edelleenkään kyllä kengät jalasta menisi makuupussi, joten todennäköisesti kengät on tosiaan ollut pois jalasta. Niin. Hyvä huomio. Niin. Joo. Jos ja... ne on ollut nukkumassa, niin kyllä mä uskon, että ne olisi sitten, että jos joku on tullut sinne, niin... Mm. Ja tosiaan nämä, jotka löysivät sen teltan, niin ne ei kumminkaan löytynyt mistään niin kuin läheltä ruumiita. Eli siis ne ihmiset oli vaan kadonnut sieltä paljaan jaloin lumihankeen. Että mihin ne oli mennyt? Syöks karhut, eihän karhut syö luita, että kyllä varmaan luut olisi löytynyt. Niin, no periaatteessa joo. Olisi niin. Ja tästä oli kyllä teorioita, että mahdollisesti villieläimet, mutta tämä tarina ei lopu vielä tähän. Uh-huh. Eli ketään ei tosiaan löytynyt silloin paikalta, mutta ne ruumit löytyi toukokuussa. Eli helmikuussa, muutama kuukauden myöhemmin toukokuussa se tosiaan ne löytyi. Ja suurin osa näistä hiihtäjistä oli ilmeisesti kuollut hypotermiaan, eli paleltunut kuoliaksi. Mm. Mutta kahdella niistä oli kallonmurtumia, kahdella oli katkeneita kylkiluita ja yhdeltä puuttu kieli. Kieli. Mm. Ja tosiaan useat tutkimukset tuli siihen tulokseen, että tämä ryhmä olisi joutunut lumivyöryn uhriksi. Mutta kysymys kuuluu, mikä sen teltan selitys on, jos tuli lumivyöry? Onko ne niin kuin ne kuuli lumivyöry ja paniikissa repi teltan halki? Eikö se olisi ollut helpompi mennä ovesta? Kun repiä teltta auki. Jos se olisi lumivyöry, niin ei kukaan nyt mene ekana sinne. Yksi vaihtoehto, että ne on painut sieltä teltasta syystä X. Ja sen jälkeen ne on juossut ja tullut lumivyöry ja ajanut niitä yli. Ja se todistaisi ehkä ne ruhjeet ja sen, että ne on kuollut paleltumiseen. Ja sitten kun lumi on sulanut, ne on löytynyt. Mutta mihin se kieli on mennyt? Niin, no, siis joo. Mitä sillä kielellä on tapahtunut? Ei se niin kuin, lumivyöry ei vie ihmiseltä kieltä suusta. Vaikka se olisi purrut sen kielen poikki, niin luulisit, että se kieli olisi siellä suussa. Niin, tai ainakin lähellä, mutta jos kieli puuttuu. Niin. Eikä niin, sitä... Mitä on tapahtunut ja miksi ne on yleensäkin lähtenyt paljajaloin? Siis ainut on just joku tosi kova paniikki, jolloin ei ollut aikaa laittaa niitä kenkiä, niin kuin niin, sä sanoit. Mistä se just on se? Niin. Että tässä nyt on tosiaan teorioita oli, että se lumivyöryteoria on nyt virallinen teoria. Eli viranomaiset on sitä mieltä, että lumivyöry tappone ja hyskielistä ei ole mitään kieliä hävinnyt. Mutta... Okay. Sitten on villieläinteoria, eli tosiaan niin kuin säkin epäilit, niin joku karhut, muut, sudet, mitä eläimiä nyt vaan siellä Uralin vuoristosta löytyykin. Mä en itse asiassa tiedä, onko siellä jopa tiikereitä, koska Siperian tiikerit on kumminkin suunnilleen. Mutta mä en ole nyt ihan varma, että onko siellä Uralin suunnalla vai kun ne on enemmän kai siellä vähän niin kuin Aasiaan niin, päin. Niin, no se just, mutta mä mietin vaan sitä, että jos ne on säikähtänyt jotain
niinkö, just jotain villieläintä. Mm. Ja sit ne on niinku lähtenyt paniikissa, koska et sä siinä, jos sä oikeesti nukut, niin et sä et niin. siinä kohtaa niinku mieti mitään muuta kuin, että nyt pois täältä. Kyllä. Mut se, että niinkö tota... Mä mietin sitten, että jos ne on lähtenyt sieltä, niin voihan se olla, että se lumivyöry on tullut niinku... Tai jotenkin se on vaikka tapellut sen tyypin, tai siis sen jonkun yrittänyt tapella. Tai joku niistä. Niin, koska se on ainakin niinkö... Mut silloin niissä näkyy raatelun jälkiä todennäköisesti. Ai niin, no sitten, totta. Et kyllä enemmän on sitten yrittänyt silleen, vaan paeta. Niin, tai sitten just silleen, että ensin tota, ne on paennut sitä jotain, mm. mikä se ikinä onkaan. Ja sitten kun ne on paennut sitä, niin sitten se eläin on tyyli paniis lähtenyt karkuun vaan sen takia, että sieltä on tullut se lumivyöry. Voihan niin. se olla mahdollinen. Mutta se, että se, ne, se ei ole kerinnyt, se, että se ei ole halunnut se eläinkään lähteä. Mutta käviks se eläin sitten vaan kiltisti hakee yhdeltä kielen pois? Mun kielen. Tämä kieli on nyt se ongelma. Ja tämä kieli on myös yksi epäilys, että onko syynä ufot? Onko syynä avaruusolennot? Vaihteeksi taas meidän niin. Eli onko avaruusolennot kaapannut ne ja palauttanut ne sitten sinne jonnekin, kun ne on tarpeeksi tutkinut? Tuo kun kieli on pari kuukautta kadoksissa. Tämä on niin kuin jotenkin semmoinen erittäin, erittäin mm. hämmentävä. Mutta se, että voisiko se olla silleen, että se kieli olisi vaikka niinkö... katkennut, ja sitten se on vaikka jotenkin vyörynyt jonnekin, ja sitten eläin on syössä. Mm, on se mahdollista. Et jos ajatellaan sitä lumivyöryteoriaa, että se olisi purru kielessä poikkisi lumivyöryssä, ja se kieli olisi poistunut sen suusta siinä vyöryn aikana, ja sitten sen olisi joku eläin vienyt esimerkiksi. Niin, tai sitten se on purru sen kielen itse irti, ja sitten se on syönyt sen. Nielassut sen. Niin, niin. Jos se on joutunut syömään, jos sillä on hirveä nälkä, että se pysyisi elossa. Niin se on sen kielensä silloin. Joo, ja siis... se on ollut sen vyöryn alla vaikka. Mm. Ja tähän oli... Se on säikähtänyt, mennyt, vyöry tullut, sitten se on ollut siellä paleltunut, se on hirveä nälkä, sen on pakko saada energiaa jostain, niin se on, jos se kieli on niin kuin... Niin, että se on itse syönyt oman kielensä. Niin. Pystyisikö sitä näkemään jostain? No kun... Tuossa, niin. mitä mä näin, niin siinä ei missään puhuttu, että miten se kieli on irrotettu, joten... Kyllähän sen näkee, että onko se leikattu veitsellä, onko se purtu. Niin varmasti sen näkisi. Itse kun kukaan ei kerro sitä, koska... Mm. Oi, voisiko olla mahdollista? Siis mä tulin vaan yhtäkkiä mieltä, voisiko olla mahdollista, että se on joutunut ihan oikeasti, että se on siellä vaikka lumivyöryn alla nimenomaan. Mm. Ensin on tullut eläin. Mä kerron, miten tämä tarina näköjään. Joo. Ensin tulee eläin. Sitten on säikähtänyt sitä. Totta kai ne lähtee niin kuin kettuun sieltä. Sitten joo. ne juoksee. Sitten tulee lumivyöry. Se eläin häipyy sieltä, koska se säikähtää sitä lumivyöryä myös. Ei se nyt halua jäädä sen alle. No, sitten nämä on jäänyt sinne alle. Sitten se yksi tyyppi on siellä niin kuin oikeasti, tai ne on ollut pari tyyppiä silleen, niin kuin vähän eri paikoissa silleen, että ne on ihan jäässä, mutta on kuitenkin joo. vielä vähän elossa. Sitten se toinen on silleen, että okei, mä tarvin energiaa, josta on hirveä nälkä. Se puree sen kielen irti, syö sen, mutta sitten se kuolee siihen, koska se ei vaan pääse sen niin kuin ison lumikassa alta pois. Se tuu, niin kuin äätyy sinne. Tadaa! Tadaa! Mä kerroin teille teoria. Onhan toi yksi teoria. Mut niin. kukaan nyt sit loppupeleissä ajattelee syödä sen yksi kielen. Teoria oli myös se, että tota, niin siis just se, ja siis se, että kuinka kauan sä kerkeet ole siellä lumen alla ennen kuin sä palellut, niin kerkeet siinä välissä ole jo niin nälkäinen, että sä syöt kielessä. Mut tietenkin se, että jos et saa lumen alla, vaan sä oot selvinnyt siitä vyörystä varsinaisesti, mutta sulla ei ole enää mitään paikkaa, mihin mennä. Niin. Mutta edelleenkin sä olisit kuollut kylmyyttä aika äkkiä. Niin, ja sitä paitsi jos ne paljon jaloin. Niin. Kengät on, ja se, että sun jalat on aivan jäässä. Ja tämä yksi kylmyyshän on yksi syy ja mahdollisuus tähän. Eli siis ilmeisesti, kun ihminen on paleltumassa, niin se luulee, että sillä on kuuma. Ja se saattaa alkaa riisua vaatteita. Sen takia niin kuin, tosi pahas hypotermiassa olevat ihmiset alkaa vähentää vaatteita, jolloin siinä ympärillä olevien ihmisten, joilla ei ole sitä hypotermiaa, pitää vahtia, että se ei todellakaan rupea riisumaan. Oho. Eli se, että onko niillä ollut jo se hypotermia, ja sitten ne on luopunut niistä kengistä. Yksi teoria on ollut myös se, että massapsykoosi, että ne on niin kuin, esimerkiksi joutunut lumimyrskyyn, ne on ollut eristyksessä siellä teltassa, ja ne on seonnut siellä teltassa porukalla. Ja hypotermia on tietty ollut jo siihenkin miten asiassa. Miten iso mahdollisuus se nyt sit on? Ei nyt matkua, niin, että niin. kauhean isolta se koomista on. Mutta se on yksi mahdollisuus on se just se kylmän aiheuttama, että jos ne on kaikki ollut jo hypotermiassa siellä teltassa.
Mut jälleen kerran se kieli on niinku nyt se on se omituinen tapahtuma. Tietenkin yksi vaihtoehto on se, mitä on tapahtunut joskus, että kun porukkaa joutuu saaroksiin tommosiin kylmiin oloihin, tai mihin vaan oikeastaan myöskin muualla, ja sitten osa kuolee, niin niitä ruvetaan syömään, koska ei ole muutakaan ruokaa. Joten jos ne muut on syönyt siltä, aloittanut siitä kielestä, mutta jostain syystä ei ole päässyt pidemmälle. Mutta onko se sitten kaikki ollut samassa kasassa? Niin silloin, kun ne on löydetty. Niin siitä ei ole mitään. Niin, onko ne ollut kaikki niin, halissa siinä tyyliin rivissä niin, kaikki kuolemaan? Niin. Sekin on just tieto, mitä mä en tiedä, että missä, miten ne olivat löydettiin. Mutta jos on lumivyöry, niin se on ainakin joku semmoinen, niin kuin, että ne on kaikki eri kohdissa periaatteessa. Niin, ainakin suunnilleen. Niin, ettei nyt ole vierekkäin, koska niin. Mikäs todennäköisyys se on, kaikki niin, löytyy niin. Rivissä. Niin, mutta jos sitä lumivyöryä ei ole koskaan tapahtunut, siitä ei siitä ole mitään varmaa niin, todistettu. No toinen mut, on se, että jos joku mistä on, ne... hullu on tullut sinne. Niin. Mutta kuka hullu siellä on talvella? No, silleen niin kuin yöllä. Joku oikein hullu. Joku sekopää ja sitten niin. Se on niin kuin ottanut sen kielen muistoksi. No vaikka. Ja, tai jättänyt joku just tämmöisen niin kuin omituisen katoamisen tai omituisen mysteerin. Niin tämä on kyllä, tämä on mystinen juttu, että melkein voisi kuulijat antaa meille palautetta, että mitä tässä voisi olla vaihtoehtoja ja onko joku kuullut tästä enemmän tästä tarinasta. Onpa kyllä jännä. Joo. Onko se kieli on nyt se häiritsevä tekijä? Niin. Muutenhan tämä se lumivyöry olisi ollut ihan selkeä selitys tällä. Niin, tai just se, että niinku joku eläin on, koska ei varmaan lähde sieltä muuten mihinkään. Tai sitten ne on lähtenyt, nimenomaan on kuullut lumivyöryn, ja sitten ne on lähtenyt vaan äkkiä karkuun sieltä, ajatellut, että ne pelastuu siitä lumivyörystä. Aivan. Nohan sekin. Mutta miksi ne olisi sitten repinyt sen teltan silleen? Niin. Siellä on tullut ihan salaa joku villieläin, sitten ne on joutunut lähteä, sitten on tullut se, ehkä mahdollisesti se lumivyöry. Se kieli. Niin, se kieli on nyt se ainut omituinen. Me puhuneet kielestä. Me ollaan puhuttu kielestä, me voitaisiin siirtyä sun aiheeseen. Mikä on sun seuraava? Mä häiritsen se kieli. Niin. Mä en pääse yli tästä. Mä haluan nyt jonkun teorian tähän. No, voihan se olla ihan vain juostessa kompastunut ja purru kielensä poikki. No missä se kieli on? Eikö se pitäisi löytyä? Niin, no ei sitä tietenkään löytynyt, mutta onhan se voinut sitten joku lintu vaikka käydä hakea siitä lumen niin, päältä. Niin, no se jos on kyllä totta. Kuinka jäässä sä oot ollut, että sä oot purru sun kielen irti? Niin, mutta siis jos sä juokset ja jostain syystä, sä voit huudat samaan aikaan ja sä kompastut. Ja jää kehäpäiltä. No ei se niin paha, kuinka terävät hampaat sun pitää olla, että sä oikeasti niin, siinä juoksessa. Että sä kokonaan saat sen irti. Niin. Ja sitten se, että kuinka sulla on niin kuin koko kieli siinä, että luulisi, että olisi kerrottu, että kielen kärki puuttuu, mutta jos hänen puuttuu koko kieli, niin sehän on aika iso elin kumminkin, että ei se, niin kuin, no, se niin, mitä me saadaan ulos suusta, niin se on pieni pätkä sitä. No se just, ainakin yleensä ihmisillä. Jos koko kieli puuttuu, niin sitten on ei kyllä hyvä. Ei se... Kyllä sen joku on sieltä ottanut. Mun teoria on se, että joku sen on irrottanut. Joko ne sen kaverit, kun niillä on ollut nälkä, ne on aloittanut syömään kielestä, ja sitten on kuollut kumminkin hypotermiaa, tai sitten jotain. Se psykopaatti on ihan hyvä teoria, että sinne on tullut oikeasti joku murhaaja, joka on yrittänyt tappaa ne kaikki, tai yksi siitä porukasta on murhaaja. Totta, mutta miksi ne kaikki olisi kuollut? Niin, mutta jos se yksi siitä porukasta on murhaaja ja sitten se on aiheuttanut sitä, että ne on juossut sinne jonnekin pöpelikköön ja sitten on tullut se lumivyöry niiden päälle. Ja se homma on jäänyt keskeytynyt se murhaajan toimenpide. Mut miksi tai se... sitten niin. Niitä on ollut enemmän. Niin, jos sitäkään ei kerrota. Jos niitä on ollut yksi enemmän, jota ei tiedetä, että se on tullut sinne paitsi silleen, tiedätkö, silleen niin kuin... Et kukaan nyt ei tiedä, että se on tullut sinne. Niin. Ja sitten, niin, minä vuonna sä sanoit, että se on tapahtunut? 59. Okei. Okay. No joo, ei ole mitään kännyköitä. Ei ole mitään, siis tiedätkö silleen, niin kuin, että millä sä voit niin kuin, kertoa toiselle. Jos se on vaan päättänyt, että se tulee sinne, tai siis silleen, että ne onkin yhtäkkiä, että en mä tuukaan, mutta sitten se tuleekin. Niin. Jolloin tiedetään vaan, osa tietää, että siellä on ne vaan tietyt ihmiset. Niin. No sitten, jos se on vaikka yksinäinen tai vähän silleen, että ketään nyt ei silleen kiinnosta, niin sit se on vaan tullut sinne, tai sit kukaan ei tajua sitä. Et se tyyppi, jos sanoo menemänsä ihan jonnekin muualle, niin ei tiedä, että se on mennyt sinne. Aivan. Niitä on ollutkin yksi enemmän. Ja sit se on niinku päättänyt, että nyt.
Ja sitten se on niin kuin tappanut sen, ja sitten joku on sen takia repinyt teltan, että se haluaa vaan pois siitä teltasta. Niin. Niin kuin jollain, että jos se on ollut siinä teltan aviaukossa, niin se on pakko päästä johonkin. Niin, sen niin. Tyypin. Jolloin se repii sen teltan, ja lähtee, niin kuin, lähtee sinne, ja sitä paitsi jos se... Sit, niin, no ehkä sitten jos se on kuollut se yksi, niin sitten se on repinyt sen kielen irti tai jotain sen jälkeen. Että siellä on ollut yksi enemmän. Voisiko se olla niin, mahdollista? Voisi olla mahdollista. Ja, niin kuin, kukaan niin. Ei pysty todistamaan sitä, koska ne tietää, että siellä on ollut vain tietty määrä. Niin, ne ihmisiä. Tietää, että siellä on ollut 9 ihmistä, mutta jos siellä onkin ollut 10, niin, joka on, joka on silleen, jostain niin, syystä vienyt sen kielen mennessään. Niin, koska se on ollut vähän hullu. Niin. Jos sillä on flipannut päässä, niin sitten se on... Se voi olla kyllä ollut, tiedätkö, 10 ihminen. Se on hyvä teoria. Koska kuka on... Meinaatko, että se on parempi teoria kuin UFOt? Joo. Meinaat, selvä. Joo, mun teoria on paljon parempi. Siellä on ollut nyt yksi ihminen, mutta sitä ei pysty todistamaan sen takia, koska se on peittänyt kaikki mahdollisimman hyvin. Mm. Ja koska siellä ne on kuollut siihen hypotermiaan, tai siis sillä, että siellä on niin kylmä, että kyllä. Siellä on voinut vaan niin kuin jättää sitten... Niin kuin tavallaan sen siihen. Tai sitten se on tullut alun perin tappaa yhden niistä ihmisistä. Niin, mutta jäänyt ehkä kiinni tai... Niin, ja sitten tai se on kostanut jollekin niistä, tai sille ei ole lähtenyt kieli. Mm. Ja sitten muut on sitten jotenkin vaan niinku, jotenkin ollut ehkä... Onhan tässä tämä kulma taas, nyt kun sä rupesit miettimään, niin mulle tuli mieleen, että mitä se jos, koska toi on kouluryhmä, opiskelijaryhmä, mitä jos se oli koulu kiusattu se? Niin, ja se kostaa. Niin. Niin. Että tämä oli vähän niin kuin kouluampuminen, paitsi että se tapahtui pöpelikössä tuolla lumihangessa ja se niin, oli koska mikä se oli niin kuin kostokiusaamisesta. Kukaan ylipäätään murhaa lähtenyt seikkailemaan jonnekin sinne vettään. Niin, niin. Aika moni oikeastaan ehkä. Niin, no, mutta siis jonnekin Uralivuoristolle niin aika epätodennäköistä. Niin, jolloin niitä on ollut enemmän ja tämä tyyppi on päässyt pälkähästä sen takia, koska sitä on kiusattu ehkä esimerkiksi. Tai jotain, se on päässyt päivästä, koska se on kertonut menemänsä aivan nytkin niin, muualle. Koska se on ylimääräinen henkilö. Niin, niin. Mm. Ja sitten tiedetään, että siellä on vain tietty määrä ihmisiä. Kyllä. Siellä ei ole yhtään, niin kuin, ajatellaan, että siellä ei ole yhtään enempää. Kukaan ei osaa ajatella sitä niin. Jolloin sitten tämä pääsee pälkähästä sen takia, että se on saanut kostettua jonkun. Se on ollut riidoissa sen kanssa tai jotain. Kyllä. Sitten se on vaan vähän lyönyt, mutta koska kukaan ei tavallaan osannut katsoa siihen aikaa niin, enempää niin. Hirveästi. Niin ne ajattelee, että se lumivyöry on tullut, koska ne on paleltunut sinne. Toi on kyllä todella hyvä teoria. Että se on saattanut vaan lyödä ne tajuttomaksi ne muut, sit ottanut sen yhden kielen ja sit vaan niinku häipynyt tai syöttänyt sen jollekin sen kielen ja ollut sinne muahahaha. Mut siis se, että siellä on voinut olla, koska miksi se kieli olisi muuten lähtenyt? Niin ja toi kieli sopi siihenkin, että tiedätkö, että jos on niinku puhuttu paskaa jostain tai haukuttu tai niinku näin, niin se kosto voisi olla just se, että otetaan se kieli. Niin, että nyt sä et ainakaan puhu musta mitään. Niin, just näin, että jos on niinku kunnolla flipannut sen takia. Niin, jolloin toi voisi olla ihan hyvä, että siellä on ollut joku, mutta se pääsee pälkähästä sen takia, että koska kukaan ei tiedä sen olleen siellä mistään. Kyllä, se voisi olla toi. Toi on hyvä teoria. Koska muuten mä en selitä sitä. Ja sitten jo jälkeenpäin tietysti on voinut tulla se lumivyöry. Niin. Tietysti, koska siellä on voinut olla niitä moni niin. Kertoi. Mutta se, että, niinkö, että jos ne on sitten herännyt siihen, että se on vaan ne on jätetty sinne, se on lyönyt tajuttomaksi yli jokaisen, jos se on ollut vaikka jotenkin vähän vahvempi tai jotain. Mm. Ja tälleen, koska sillä yhdelläkin oli, kun sä sanoit, että kylkiluu oli murtunut. Kahdella oli kylkiluut murtunut. No niin, että se on todennäköisesti, niitä on potkittu, se on vaikka tullut tai niinku herännyt yöllä, potkassut niitä tai jotain, yrittänyt saada ne tajuttomaksi. Sitten ne on jotenkin, niinkö, siellä on ollut ylimääräinen henkilö. Se on mun teoria. Mennään niin. Sillä teorialla. Miten mulle tuli mieleen yksi teoria, että mitäs lumimies? Eikö sekään? No okei, ei puhuta siitä sen enempää. Mutta jos hei, jeti. Eikä se jeti ole ollut. Roosteri siellä. No ei. No ei eikä se ole siis se ollut lumimies. Siellä. Lumimies. Hei, haloo, ei ole lumimies. Ei no, ole mitään lumimiehiä. Mitä jos on? Mistä sä voit tietää? No... Niin, mä en tiedäkään, mutta aika lailla se olisi hapaa. Onhan isojaloistakin nähty kuvia. Mitä jos on semmoinen lainausmerkeissä lumimies, eli semmoinen apinalaji, joka elää siellä vuoristossa, joku gorillan kokoinen no, iso. No, sovitaan, että se on sitten. Onhan gorilloakin ei, olemassa, niin miksei olisi lumigorilloja? Mä oon ihan varma, että siellä on ollut 10 henkilöä, jota nyt ei tiedetä. Joo.
Mä uskon ja siihen kanssa, siis itse asiassa tämä mun teoriahan hajoaa heti siihen, että sieltä ei löytynyt jalanjälkiä muita kuin ihmisten jalanjälkiä. Joten tuskin se oli mikään muu. Mutta mä uskon kans. Mun mielestä toi sun teoria on tosi koska hyvä. Koska jos niitä jalanjälkiä ei ole tutkittu tarpeeksi, ja siihen aikaa on vähän mahdoton ehkä tutkia niin paljon. Ehkä. Todennäköisesti. Niin. Ja sitten jos ne jäljet suurin piirtein on aika moni peittynyt. Mutta se, että millä se olisi sitten lähtenyt sieltä? No millä se on sinne tullut? Joo, se on semmoinen hiihtää pois sieltä. Niin. Ja sitten on tullut se, koska kyllä nyt peittää, jos siellä on satanut vaikka lunta. Niin, niin, ja jos se on, onhan se voinut osata peittää jälkeen, se olisi voinut jollain havuilla huiskia ne. Niin mä mietin kanssa, että niin, ihan hyvin olisi voinut niin tehdä. Koska sitä ei ole mitään niinku puhetta ollut siitä, että millainen se lumi on ollut. Että joku nuaskainen lumi, niin sieltä on vaikeampi peittää jälkiä, mutta jos on pöllyävä pakkaslumi, niin eihän, se on hyvin helppo ja tuulikin on voinut peittää. Voihan se olla, että vaan siinä leirin lähietäisyydessä ne jäljet on säilynyt, koska se teltta on ollut siinä. Niin se on jotenkin estänyt tuulta puhaltamasta lunta niiden päälle. Mutta muualla ympäristössä sitten tuuli on peittänyt ne jäljet joka tapauksessa. Siellä on ollut joku kymmenes, jota ei vaan tiedetä, joka on sitten sanonut, että hei, voiko mä tulla sittenkin mukaan, että mä haluaisinkin. Niin, tai voi olla, tilaa, että koko alkuperäinen ryhmä edes on tiennyt, että se on tulossa. On se voinut seurata niitä. Mari Celeste. Mari Celeste, joo. Tämä menee siis, miten mä sanoisin, merelle. Joo. Laiva nimeltä Mari Celeste. Ah, laiva. Mä luulin heti, että se oli naishenkilö. Ei, vaan joo, se on laiva, joka löydettiin hylättynä Portugalin rannikolta. Okei. Okay. 1872. Joo. No, tää oli niinku 7-henkinen miehistö. Ja päällikkö, ja sen päällikön lisäksi siellä oli myös vaimo ja 2-vuotias tytär. Joo. Niiden poika oli sitten jäänyt kotiin, koska sillä oli alkanut koulu, jotenka joo, hän on ainoa, joka tämän tapauksen jäljiltä siitä perheestä on siis ollut elossa tämän jälkeen. No, kun laiva niin kun löydettiin, miehistö oli täysin kadonnut, mutta se, niin kun se laiva oli täysin kunnossa. Okei. Niin. Kaikki oli niinku silleen, että se oli ihan periaatteessa ihan fine. Et purjeet oli vähän silleen, mutta se on voinut mennä tuulen mukana. Siis tuuli on voinut vähän riepotella sitä. Mutta se on niinku lainehtinut sinne se laiva ilman miehistöä, ilman mitään. Niin sinne muuten ihan hyvässä kunnossa niin sinne rannikolle. No, tässä kuitenkin on se, että pelastusmenettä niinku, ei ollut. Joo. Pelasti niinku näin, mutta tietysti jos olisi tullut joku myrsky, niin luulisi, että nyt se laivakin olisi jotenkin vaikka upnut tai kaatunut tai niin, niin, jotain. Olisi odotettavissa, kyllä. No, ruokaa laivassa oli 6 kuukauden ajaksi. Laivan kaikki paperit puuttu, kun se löydettiin. Kaikki paperit puuttu, paitsi ne logikirjat, jotka logikirja oli viimeisin, on tullut niin kuin viimeisin logitieto, tai logi, miten sanotaan, merkintä. Merkintä, oli 18 päivää niin kuin sen, niiden lähdön niin kuin jälkeen. Joo. Eli periaatteessa eihän ne ole ollut hirveän kauaa periaatteessa siinä niin kuin ottanut. Kun tämä on löydetty, marraskuussa ne on lähtenyt ja joulukuussa tämä löydettiin, niin sanotusti. Joo, ja joo. Aika pian siis. Niin, no tässä lastina oli ollut siis, niin hän oli kantanut tämmöistä 1701, mikä tämä on, spriitynnyriä? Mitä joo, sprii on alkoholi, siis se on niinku vahvaa alkoholia. Sitä minäkin. No, eli sitä tyyli 90% tai vahvempaa, eli siitä voidaan lantrata sitten jotain muuta alkoholia, tai sitä voidaan käyttää polttoaineena. Okei, no mutta ne oli viemässä näitä kaikkia tynnyreitä johonkin. Joo. Ilmeisesti, ja sitten oli tullut näin päällikön niin kuin vaimo ja tytär mukaan tähän. Joo. Periaatteessa perhereissulle. Myös. Joo. No joo. Mutta tästä 1701 oli 9 kuitenkin niin kuin tyhjiä. Okei. Okay. Joo. Ja hämmentävä, että muuten niin kuin henkilökohtaisia tavaroita siellä kuitenkin oli. Joo. Mutta navigointilaitteita ei ollut. Aika hyvä. Sieltä oli puuttuu kaikki papereita, paitsi sitten ne logitiedot. Ja sitten sieltä puuttuu kuitenkin niinkö navigointilaitteet ja sitten miehistö ja koko se, kaikki ketkä siellä oli ollut. Joo. Tavallaan. Ja siis oliko se niin, että siellä oli 9 tyhjää tynnyriä?
Joo, ja 9 tyhjää sellaista. Eli jotenkin ne spriit oli matkustanut sieltä tynnyreistä jonnekin. Joo, voihan se olla, että niille on tullut joku jano tai joku tämmöinen. Ja... Niin, mutta se on vaan, kun miettii, että jos aikaa on ollut noin paljon, tai siis vähän tarkoitan, että siis jos ne on 18 päivää ollut ja sen jälkeen ne on alkanut kirjaamasta, niin niillä on tyyliin niin kuin ehkä, no sanotaan, että niillä on parhaimmillaan, kun ne löytyi joulukuussa, niin niillä on enintään ollut 2 kuukautta, jos niin maksimiaika olisi ollut 2 kuukautta, mitä ne olisi kerinyt ryyppäämään sitä spriitä. No se just. Mutta kun sprii on oikeasti niin, niin pahvaa, että sitä, sä et voi vaan juoda sitä noin vaan, tai sä kuolet ja tuut sokeeksi. Tai siis ensi tuut sokeeksi ja sitten kuolet. Mutta anyways. Sen jälkeen se on ihan sama sitten, kuolleena ei paljon enää muutenkaan. Mutta siis niin pointti on kumminkin se, että mä en usko, että ne pystyisi vetämään edes tynnyrillistä, ellei siinä ole 1000 henkeä siinä laivassa. Mutta mä sanoisin, että 100 henkeä... Niin on 10. Niin on 10 henkeä varsinkin, niin ei pysty vetämään edes tynnyrillistä 2 kuukaudessa sitä, vaikka niin, ne vetäisi joka 10 päivä. 10 henkeä, niin musta tuntuu, että se vaimo ei ole hirveästi vetänyt, ja se 2-vuotias tytär ei välttämättä ole vetänyt mitään. Niin, ja sitten se, että olisihan siellä niinku... Jos ne olisi niin kuin vetänyt 2 kuukauden ryyppyputkeen, niin mä veikkaan, että siellä laivassa olisi näkynyt muutakin kuin todisteita siitä ryyppyputkesta. Niin, mutta se on tosiaan kadonnut. Siis se tuli aivan niin kuin kunnossa ja sit niin kuin sinne rannikolle. Se oli siis ajelehtinyt jostain sinne rannikolle. Sitten sen jälkeen siellä on niin kuin puuttuu pelastusvene. Sitten 9 niistä on tyhjiä ja navigointilaitteet ja paperit puuttuu. Mutta toihan viittaisi siihen, että ne on jostain syystä lähtenyt pelastusveneellä. Niillä on navigointilaitteet mukana, ne on jostain syystä kaikki mennyt sinne pelastusveneeseen ja lähtenyt sillä jonnekin ja hylännyt sen laivan. Niin, se on kyllä totta, mutta miksi? Mutta miksi ja miksi sitä spriitä on tosiaan? Se on niin mun mielestä tosi outoa se spriin puuttuminen. Tämä on vähän niin, kuin, se... vähän niin kuin kieli siinä toisessa tarinassa. Muuten ne olisi voinut jostain syystä lähteä pelastuslaivalla tai ne olisi voinut ajaa rantaa ja lähteä kävelemään jonnekin eksynyt metsään. Miksi kaikki navigointi? Niin, no periaatteessa jos ne ottaa ne sinne niin, jos veneeseen, ne mukaan. Niin sitten ne katsoo sieltä niin. Yrittää navigoida, mutta jos tulisi niin. Myrsky, kun on en, niin kuin mietitty sitä, että olisiko niin kuin myrsky tullut tai jotain, mutta miksi ne olisi lähtenyt pelastusveneellä? Ja sepä se. Niin, koska jos se, laiva on turvallisempi. Niin, jos se laiva oli kumminkin kunnossa. Se on todella outoa. Ja sitten ruokaa ei ole loppunut kesken, sitä on. Niin sekään ei ole syy, että toi on kyllä on todella mystinen. Joo, ja siis onhan tässä teoria, että niinku, ne olisi niinku, kaapattu se laiva, ja sit, tai niinku, ne tyypit, ja ne olisi myyty johonkin orjiksi. Niin, no onhan se mahdollista. Tiedostan kyllä. Mut miksei, jos ne olisi kaapattu ne tyypit, niin kyllä ne olisi varmaan kaapattu myös niiden omaisuus ja niiden se koko se spriilasti, koska noin iso lasti alkoholia on varmasti ollut arvokasta. Ja mihin ne paperit? Jos ei sitä laivaa oteta, niin mihin ne paperit tarvii? Niin, ja niinku, ne suunnistuslaitteet tietysti voi olla arvokkaita, mutta niinku, kyllä niin, olisi siellä paljon muutakin. Jos laivan, niin miksi sä... Niin, ja miksi ne ei ottanut koko laivaa? Miksi ne ei pöllynyt koko laivaa, niin merirosut? Koska olisi parempi ollut ottaa koko laivaa ja myydä se sitten eteenpäin. Niin, jotain. En tiedä. Mutta tämä miehistö, joka myös löysi tämän, siis sitten, kun ne löysivät sen laivan. Joo. Näin. Kun tämä laiva löydettiin, niin tästä tuli yhtäkkiä oikeudenkäynti, koska tämä miehistö, joka löysi tämän laivan, oli sitten päättänyt, että ne haluaa jotenkin osuuden tästä löytämisestä. Joo. Ja tätä siis käytiin jonkun aikaa tätä oikeudenkäyntiin, mutta tämä ei siis päättynyt puoleen enkä niin kuin toiseen, tai oikeastaan ne sai siitä niin kuin vähäsen jotain, mutta ei tyli siis paljon mitään. Mutta se, että yhtäkkiä se, mikä niin kuin ei päättynyt puoleen eikä toiseen, oli se, että niitä epäiltiin, että ne on jotenkin pistänyt näppinsä peliin tähän asiaan. Joo. Että jotain on nyt tapahtunut ja ne on suunnitellut tämän asian. Niin, eli ne, jotka löysi sen, niin esittikin vaan, ja ne on ehkä jopa tappanut koko porukan. Ja... Niin, mutta koska tästä ei ole minkäännäköistä, tai ne ei saanut mitään näyttöä, eikä niillä ollut mitään semmoisia tarpeeksi tietoja, mitä ei kääntynyt, ne ei voi niinku, jo periaatteessa sana sanaa vastaan, niin ne ei voinut tehdä asiaa eteen mitään, jotenkaan tämä annettiin vastuulla. Joo, ja sitten just se, että edelleenkin mikä motivaatio niillä olisi tappaa kaikki, mutta... ei ota niitä arvotavaroita. Et se ei niinku se ei sovi. Mä oon vähän huono selittää näitä asioita. Sori, jos tää kuulosti alkuun tosi vähän vaivailuttavaa. Mä en osaa selittää tämmösiä asioita kunnolla. Koska mun mielestä se selitit hyvin.
Joo, mutta katsotaan, kun mulla alkaa tulla silleen, aina kun mä rupean selittää, tämmöinen on tohja aihe, mutta aina kun mä rupean selittää, mulla on hyvä visio, miten mä kerron tämän. Joo. Mutta sitten yhtäkkiä unohdan koko visio ja kerron tämän. Niin. Hassusti. No, toi käy kaikille. Mutta okei, se on laiva, joka ajelehtinut tuonne Portugalin rannikolle. No ihan sama. Mm. No siellä on nyt. Joo, ihan sama. Ja, no niin, laiva on löydetty. Joo. Tyhjänä. Ja sitten siellä on puuttuu niinku paperit, paitsi logikielot. Navigointilaitteet puuttuu, pelastusvene puuttuu. Kyllä. Se on muuten hyvässä kunnossa. Siinä kyllä on kaikki, mitä me tiedetään sit laivasta. Niin, eikö se ollut myös niinku niitten ihmisten tavarat siellä? Niin, niin on siis niin, henkilökohtaisuustavarat. Henkilökohtaiset tavarat niinku on siellä, mutta ei ole niinku papereita, niitä arvopapereita. Mm. Joten. Mut. Siinä on periaatteessa kaikki, mitä siitä laivasta niinku tiedetään. Toi on tosi outoa. Mä äänestäisin sen puolesta, että, tai mun teoria on se, että ne on syystä tai toisesta lähtenyt. Ne on ottanut paperit, jotka on niiden mielestä ollut tärkeitä. Ne on ottanut suunnistusvälineet ja sitten ne on lähtenyt pelastusveneellä koko porukka syystä tai toisesta pois. Voihan se olla, että ne on ajanut sen laivan karille tai että se on tullut sinne rantaan, mistä se löydettiin. Ja sitten ne on lähtenyt silti pelastusveneellä, koska se on helpompi kuljettaa koko porukka veneellä vettä pitkin, kun lähtee jalkaisin maata pitkin. Mutta eikö ne ole sitten löydetty? Mihin ne on sitten mennyt? Niin. Niin. Mutta voihan sitten olla tullut myrsky ja vienyt sen veneen jonnekin kauas. Mutta niinku, kyllähän tässä on niinku monta ongelmaa, just se, että siellä oli ruokaa. Miksi ne lähtisi pois? Miksi ne ei vaan odota, että sinne tulee muita? Tai miksi ne ei lähdetä yhtä etsimään apua? Tai... Vaihtoehtoja on paljon. 872, että no, sit ollaan jo aika kaukana niinkö niistä, mitä pystyy periaatteessa tekemään, koska ei siinä varsinkaan osattu paljon mitä tehdä. Niin, mutta jos ajattelee, että niillä on 6 kuukaudeksi ruokaa, niin eihän niillä ole mitään hätää. Mm. Nehän voi vaikka 1,5 vuotta hengaa siellä laivalla, vaikka se on maassa. Mutta olisiko joku voinut tappaa ne niistä yksistä? Ja sitten vaan jotenkin... Olisi, tietenkin voi. Mitä se olisi papereilla tehnyt? Niin, niin. Miksi se ottanut, niin kuin, onko se sitten ottanut jotenkin vähän sen vaan ruokaa mukaan? Mm. Voihan siinä olla tämmöinen teoria, että joku niistä on tappanut kaikki, sitten ottanut laivan paperit ja suunnistusvälineet lähtenyt veneellä seuraavaan kaupunkiin, mutta ei ole jostain syystä päässyt ikinä perillä. Ja se olisi niiden papereita voinut todistaa, että se laiva olisi sen. Ja se niin. Saatella, että se hakee sen myöhemmin. Tai sitten se on... Niin, tai sitten se on päätynyt niin, että se on ajatellut tämän, se on päässyt sinne, mihin se on halunnutkin mennä. Mm. Eli periaatteessa se on tehnyt tämmöisen, niin kuin, miten sanotaan, lavastanut itsensä. Kyllä, kyllä. Ja myös. Sitten se on aloittanut uuden elämän, mutta se on ajatellut just, että se seilaa sinne, ettei sitä niin kuin löydetä. Mm. Sitten ajatellaan, että se antaa pölyn laskeutua, tai siis silleen, että katsoo, että tavallaan, että onko... kaipaa sitä. Mutta kyllähän sitä laivaa kaivattaisi. Mm, kyllä. Mutta kyllä se voi mut päästä heti, silleen, että se on alkanut. Koska, niin, ja niin. Jos se on lähtenyt pitkälle merimatkalle, niin tohon aikaan laivat oli kumminkin, vaikka saattoi olla, niin kuin niilläkin oli 1,5 vuodeksi ruokaa. Eli ne on varautunut monen kuukauden retkelle, eli ei sitä heti kaivattaisi. Mm, niin, jotenka periaatteessa se on voinut aloittaa sitten uuden elämän jossain. Niin. Voihan se olla, että se... Niin. Niin, jos sen on ollut tarkoitus hakea se laiva myöhemmin, mutta sitten se laiva löydettiin, koska se kumminkin parin kuukauden päästä löydettiin, niin voisi olla, että sitten se on ajatellut, että okei, mä vaan unohdan koko asian ja aloitan elämän muualla ja en saa sitä laivaa. Voi se olla näinkin. Niin, no mitä siis, niin. Tai jos sitten tuommoinen sekopää on saattanut mennä ensimmäiseen baariin, vetänyt pään täyteen, riehunut siellä, joutunut vankilaan ja kuollut sinne vankilaan. Voisi olla näinkin. No niin, no. 1800-luku, niin ei ehkä ollut niin ihan... Mikään ei enää yllätä siinä niin, vaiheessa. Niin. Mutta on niin kuin jotenkin jännä silleen, niin kuin, että jos et sä ota koko laivaa, mutta sä otat paperit, maheriin niin. Se. Niin, mutta ehkä sitä laivaa ei pystynyt liikuttaa yksi. Niin. No, jos koska on siihen tarvii miehistöä. Niin, voihan se olla, että se on jäänyt yksin ja se on lähtenyt etsiä miehistöä. Hmm. Jota se ei ole syystä tai toista saanut, tai se ei ole päätynyt ikinä sinne, mistä se on lähtenyt hakemaan miehistöä. Että voihan siinä olla joku semmoinenkin, koska yksi ihminen ei tollaista laivaa varmaan liikuta. Sitä paitsi ei sitä saa, jos se ajautuu rantaan, niin sitä ei saa sieltä rannasta pois millään omin päin. Se on kyllä totta. Siinä ei ole moottoreita, se ei voi
eikä se voi niinku mitenkään sitä yrittää saada sieltä rannasta pois ilman työntöä apua. Silleen, mä mietin tätä tosi niinku pitkään, mä mietin tätä vielä viime yönäkin silleen, että mikä, no en nyt yöllä yöllä, mutta siis silleen kuitenkin mä mietin sitä, että mitä siinä on oikeasti voinut sitten tapahtua, koska se, että mä tavallaan sitten päädyin siihen, että joku on oikeasti vaan niin kuin myös lavastanut oman kuolemansa ja aloittanut uuden elämän jossain. Koska se ei olisi mitenkään ihmeellistä oikeastaan tuohon aikaan, niin. Siis mun mielestä. Ei joskaan. Että tolleen olisi voinut tapahtua vielä siihen, koska et sä, ei kaikki, tai se oli oikeastaan aika hyvä aika, jos olisi halunnut tehdä tuommoisen, koska totta ei niin paljon niin kuin ollut mitään välineitä etsiä tai mitä tämmöistä, että se olisi ollut mahdollistakin. Mutta se, että olisiko se voinut sit olla silleen, että mut niin, no jos ei kukaan etsinyt sit, niin osannut etsiä niin kuin niitä ruumia mistään tietyllä paikkaa. Mm. Se on no, voinut olla, että ne on siellä vedessä. Ja niin, siis voihan se olla, että se on tappanut ne siellä merellä joskus ennen kuin se on tullut rantaa se laiva. Mm. Ja sitten mut se on ajelehtinut sinne tyyliin se laiva itsekseen, että se on unohtanut. Musta tuntuu, että se on unohtanut laittaa sen paikalleen, tai sitten se ei ole vaan pitänyt se laiva. Koska ne pitää laittaa ankkureilla jotenkin paikalleen. Mm. Niin musta tuntuu, että se on unohtanut siinä koko hätäkässä sen, ja siksi se on lähtenyt ajelehtimaan se laiva jotenkin. Niin. Hmm. Kyllä se on jotenkin, jos siitä puuttuu, niin ehkä se on ollut lähellä alun perin, että se tietää tasan tarkkaan, missä se on. Mm. Niin mäkin meinasin, että kun sä oot ottanut suunnistusvälineet mukaan, niin jos se on lähtenyt jo aikoin sitten, niin, niin se ennen kuin se on tullut rantaa se laiva. Missä se paikka on. Se suunnistaa sinne ja sitten se aloittaa uuden elämän, kun se huomaa, että on niinku tullut lehtiin tai johonkin niinku tätä, että on löytynyt tämä ja tämä. Kyllä. Niin sitten musta tuntuu, että silloin se on joutunut aloittaa uuden elämän. Mm. Se on ihan hyvä teoria. Mutta jos näin ei ole käynyt. Niin. Niin mitä on käynyt? Niin mitä on käynyt, niin. Et mikä on tosi vaikea sanoa. Että mihin ne olisi sitten mennyt. Niin, mutta niin, no. Kyllähän se, niin se massapsykoosi on semmoinen niin ihan todistettu asia, että et, niin joukkopsykoosi. Mutta en usko, että siinä on niin kuin niin, mutta no, tässä nyt niin se omituisuus on se, myös se alkoholin puuttuminen sieltä. Niin, no niin. Koska tai sitä puuttuu niin paljon. Niin, musta tuntuu, että enemmän toi on teoria on mahdollinen se, että siellä on yksi, joka on päättänyt nyt niin kuin aloittaa jotenkin puhtaat pöydältä, tai sillä on ollut riitaa vaikka sen päällikön kanssa välillä. Niin. Mutta mihin se alkoholi on mennyt? No se on ottanut sen messiin silloin, kun mihin? Se on jos ne tynnyrit on jäänyt sinne, onko se suuhun laittanut 9 tynnyriä? Niitä sitten ne on juonut siellä, tai sitten ne on just ajatellut, että no ei enää nyt haittaa, nämä 9 tynnyriä vetytään päättää. Niin, tai sitten sit oikeasti se porukka, joka on löytänyt sen laivan myöhemmin, on pölynyt ne alkoholit sieltä ja sanonut, että sieltä puuttu. Se ei sieltä alun perin oikeasti joskaan niin puuttunut, mutta niin se etsivätiimi on päättänyt, että no ainakin viinat otetaan tästä itsellemme palkkioksi. Löytää ja pitää. Voihan se olla, että ne on juonut siellä, että jos on ollut vain jano, niin ne on juonut siellä sitä niin kuin alkoholia. Ei ne voi juoda, eikä se poista jano. Mutta siis se on oikeasti niin vahvaa, että sä et voi juoda sitä noin vaan. Oh, se, no, se on niin vahvaa, että siitä tulee niinku niin paljon, jos se lantrataan juomakelpoiseksi, niin mä väitän, että ne ei kerkeisi juomaan sitä siinä ajassa. Jos ne on normaalikokoisia tynnyreitä. Tietty, jos ne on jotain minitynnyreitä ja meitä on huijattu jotain tölkikokoisia tynnyreitä, niin sitten asia on ihan eri. Mutta mä oletan, että ne on semmoisia isoja niin, tynnyreitä. Niin, ne on semmoisia isoja tynnyreitä, niin, koska niitä on niinku, jos niitä on yli 1000. Mm. Niin kuin melkein 2000 tynnyriä, niin no, niitä on ollut lastaamassa, ne on viety, olisi viety johonkin. Kyllä. Se oli se niiden tarkoitus. Ja voihan se olla, että siis se alkoholin puuttuminen, siihen voi olla monta syytä muuta, että voihan se olla, että ne on jo pysähtynyt jossain ja diilannut sitä alkoholia eteenpäin jo jollekin, tai voi olla, että lastausvaiheessa joku on pöllinyt sitä omaan kyytiin ajatellut, että ei kukaan huomaa, jos täältä puuttuu 10 tynnyrillistä tai 9 tynnyrillistä, että vedetään näistä tynnyreistä omiin astioihin. Niin. Et onhan siihen monta mahdollisuutta. Sen, tai sen joku on vetänyt välistä ja laittanut niin, sinne vaan tyhjä. Niin, niin. Siis kaikki tämmöisiä vaihtoehtoja voi olla, että se ei ole koskaan ollutkaan se lasti täys alun perinkään. Et se on jo satamassa vedetty välistä se osa siitä tynnyreistä. Se on hyvin todennäköistä. Mutta missä sitten olisi, jos siellä olisi vaan oikeasti? Mutta on se mahdollista, että ne on lähtenyt syystä tai toisesta pakoon sieltä sillä veneellä. Ja sitten on tullut myrsky.
ja se vene on. Niin, sitten on ajatellut, että ne arvopaperit jotenkin auttaa johonkin, mutta ei osannut ajatella mitään sen enempää. Niin. Mutta missä ne sitten olisi? No, mutta jos ne on hukkunut. Ei ne niin, sieltä välttämättä ikinä niin, löydy, joo. Jos se on uppoanut koko hoito. No, miksi ihminen lähtisi, jos olisi myrsky, niin miksi se lähtisi pelastusveneellä, jos ei se tiedä? Niin. Mutta jos ei ollut myrsky silloin, se myrsky tuli vasta myöhemmin. Niin, mutta miksi ne silloin hylkäisi sen laivan? No, mutta jos laivassa on joku ongelma... Niin se on kyllä totta, mutta jos se laiva on muuten kunnossa. No niinpä. Kyllä tuossa on niin monta mutkaa, että en tiedä. Vähän saattaa nyt pitää. Okei, ainoa järkevä ratkaisu olisi se, että siellä on ollut yksi, joka laittaa ne kaikki död. Ja sitten on joutunut vaan aloittaa uuden elämän, koska se laiva on löydetty. Mm. Se on ihan hyvä teoria. Mutta tynnyreitä mä en selitä millään. Ehkä sillä on ollut joku, no, mutta jos siihen liittyy just tämä, että ne tynnyrit on jo alun perin pöllitty, ja se ei liity koko niin kuin varsinaiseen katonnustapaisuuteen. Se on ollut veloissa jollekin alun perin. Voi olla. Tämä tyyppi on ollut veloissa jollekin alun perin. No, sitten kun on lastannut sitä juttua, niin se on vetänyt välistä ja laittanut tyhjät tynnyrit sinne. Kyllä. No, sitten se on ajatellut, että okei, no mulle riittää nämä kaikki muut periaatteessa. Tässä nyt riittää niin kuin, nyt. No. Sitten ne ajelehtii siellä sitten vaan mut död. Sitten se lähtee se aatelu, että se jättää sen laivan siihen. Mm. Käy tekemässä tietyt asiat siellä rannassa, missä se ikinä onkaan, navigoi johonkin. Sitten se navigoi takas sinne ja ottaa sen laivan. Ai, anteeksi. Mutta se ottaa sen laivan ja sitten elää periaatteessa sen kanssa sit jossain jotenkin. Mm. Tekee siitä bisnestä. Mm. Tai jotain, mutta koska se laiva, se on unohtanut laittaa sen laivan ankkurin alas, niin se on kussut sen homman. Ehkä. Ja koska se ei voi tulla takas, niin se on joutunut jäämään jonnekin ja aloittanut uuden elämän. Näin on. Siis se on ihan mahdollista. Tosin mun mielestä se, että olisi unohtanut laittaa ankkurin kuulostaa jotenkin, niin... No voihan se olla mahdollista, jos olet kaikki muut, niin kun sulla on kauhean kiire tavallaan. No miksi sulla enää on kiire? No, jos sä oot tappanut tietysti, kaikki. Jos ihminen menee semmoiseen tilaan, en tiedä henkilökohtaisesti, mutta kato, jos ajatellaan, että ihminen menee semmoiseen tilaan, että nyt, ettei se nyt sitten mikään ole niin hengissä. Sitten sun ajatus on vaan siinä, että sä heität ne johonkin, sun on pakko saada ne johonkin, ettei mikään laiva tuu vastaan tai mitään. Ja sitten sä vaan heität vaikka sinne mereen, ja sitten... Sä otat vaan, sä menet sen jälkeen suoraan siihen pelastusveneelle. Otat ne tietyt jutut mukaan, menet pelastusveneelle ja siinä vaiheessa voit unohtaa se. Järkevästi ajatellaan tolleen. Niin paitsi, että toi teoria olisi silloin, jos se ihminen ei olisi suunnitellut alun perin niiden muiden tappamista. Niin se voisi panikoida, mutta kun todennäköisesti jos silloin alun perin ollut koko juttu suunniteltu, niin ei se silloin panikoisi. Ei se silloin niin kuin... Mutta on se silti saattanut unohtaa. Kyllä ihmiset unohtelee. No unohtelee, mutta toi on aika iso asia unohtaa. Niin. No. Ehkä se on vaan... No, en tiedä. Niin, no voi se olla. Ja voihan siinä olla muita vaihtoehtoja. Voihan se olla, että se on ollut ankkuris, mutta se ankkuri on irronnut pohjasta tai sitten se on katkenut se ankkurin köysi niin, kautta sekin. Ketju, riippuen millä se on. Tai sitten on ollut niin kova tuuli ja myrsky, että se on ajelehtinyt sen takia pois. Niin. Tästä meidän... mysteerijutuista, niin ainakin jossain vaiheessa tullaan tekemään uusi jakso. Että aina, tai tämmöisiä, niin kuin, ei varmaan tässä kaudessa, mutta ehkä joka kaudessa oma tämmöinen. Vai mitä me ajateltiin? Niin, ihan hyvin voidaan tehdä jatkojaksoja just sillä, että kausittain tulee uusi jakso. Niin, että puhutaan, että aina yhdestä tai pari muutamasta otetaan niin kuin sille. Kyllä. Mutta ettei koko aikaa, vaan niin kuin sille välillä. Toisinaan, joskus. Niin, joskus harva, tai siis jotain, johonkin suuntaan. Joo. Jotain ihmeellistä. Otetaan tämä mun. Joo. Eli tämä seuraava on Amerikoissa tapahtunut asia, ja kyseessä on kuuluisa D.P. Cooperin katoaminen. Marraskuussa vuonna 1971 Dan Cooper-niminen mies nousi Portlandista lentokoneen kyytiin. Ja mä heti tähän väliin sanon, että se lentolipus tosiaan luki Dan Cooper, mutta jostain syystä joku kirjoitti lehteen väärin D.P. Cooper, eli D.B. Ja se jäi sitten
päälle, että puhutaan vain D.P. Cooperista, vaikka se oli Dan Cooper. Ja voihan se olla, että se oikea nimi oli Dan B. Cooper. Tai se koko nimi oli valetta, koska yllättäen se voi olla, että se on väärillä paperilla hommannut se lentolipun. Mutta pian lentoon nousun jälkeen tämä Dan ilmoitti, että hänen laukussa on pommi. Ja hän näytti sitä lentoemolle. Ja... Emolle. Lentoemo. Okei. Okay. Hän esitteli pommia lentohenkilökunnalle. Mut 70-luvulla mä oon aika varma, että ne oli naispuolisia kaikki ja ne oli lentoemoja. Joten sinänsä... Yhtäkkiä tuli vaan nyt näytä, että oli lentoemo. Niin, ja onko se siis semmoinen henkilö, millä on semmoinen heittoletti tuossa silmillä ja mustat hiukset ja se kuuntelee raskasta musiikkia. Joo, niin se on lentoemo. Joo. Okay. No niin, sitten. Se on emo kaveri. Kaikille turhalle. Okei. Lentoemo. No niin, lentoemolle esitteli. Mitä hän esitteli lentoemolle? Hän päästi anakondan näytille. No niin! No niin! Unohdetaan tämä. Okei. Okay. Sen jälkeen, kun se oli esitellyt sitä pommia, niin ne uskoi, että... Voipa! Loppuko akku? No loppu. Miten toi loppu toi akku, vai onko se toi, kun toi on auki toi? Näyttö. Se on tietysti yksi vaihtoehto, että pitäisi näyttöä kiinni. Okei, pitäisikö meidän puhua tämä D.P. Cooperin tapaus vielä loppuun myöhemmin? Laitetaan tähän mun naamataulu sitten. Ai niin, että... Laitetaan mulle kuva ja sanotaan, että mun akku... Niin, että ei käytä videota. Voidaan tehdä sillä. Siis silleen, että, niin, että siihen loppuun joo, tavallaan se... Käytetään mun videota vaan siinä. Joo, sori. Mihin mä jäin? Eli sen jälkeen, kun se oli esitellyt pommia, niin lentohenkilökunta uskoi, että mies on tosissaan. Ja homma eteni niin, että hän määräsi lentokoneen laskeutumaan Seattleen. Ja siinä samalla kävi tietenkin radion kautta neuvotteluja lunnasrahoista, joita saikin $200,000. Sekä hän vaati myös itselleen laskuvarjon. Ja Seattlessa hän sai laskuvarjon ja rahat, ja lentokone lähti jälleen ilmaan. Kunnes 3 kilometrin korkeudella metsän yllä mies hyppäsi rahoineen laskuvarjolla lentokoneesta metsään. Eikä häntä ole sen koommin nähty. Ja FBI ja kaikki muut asiaan liittyvät viranomaiset etsi miestä intensiivisesti vuosia, mutta tuloksetta. Ja tähän päivään mennessä niin tätä miestä ei ole löydetty. Monta ehdokasta on löydetty, joita on epäilty, että ne olisi se D.P. Cooper, mutta yksikään ei ole niin kuin aukottomasti todistettu, että olisi. No huhu, mutta siis paljon sä sanoit, että sä saat niitä rahaa? 200,000. Okei. Okay. Ja... Tämä on aika paljon, mutta jos se on laskeutunut, siis mihin se laskeutui sillä varjolla? Metsään. Siis onko siinä lähellä jotain kaupunkia? Ei tiedon mukaan. Mutta se, että sitten sen on pitänyt vaeltaa johonkin. Kyllä. Niiden rahojen kanssa. Kyllä, eli silloin on ollut varmaan niin kuin ainakin 2 laukullista rahaa. Niin. Mä veikkaan, se riippuu tietty kuin isoja seteleitä, mutta mä en tiedä 70... Niin. Se, että kyllä sen on sitten... On se silti paljon rahaa. Joo. Isoja nippuja. Oho. Mutta se, että kyllä sen on sitten pakko ihan oikeasti kävelläkin niiden kanssa johonkin. Koska kyllä. Jos on metsää laskeutunut, se on kauhean duuni sitten kävellä sieltä johonkin kaupunkiin ja esittää niin kuin kauheasti jotain. Mutta mihin se on nyt sitten häipynyt? Siis silleen, että niin. Se on kyllä aika hyvin. Tai sitten se on käynyt jollain plastiikkakirurgilla just ennen ja jotenkin. Ja en mä tiedä. Tai vaihtanut nimensä ja ensin ja jotain. Niin. En tiedä. Hämmentävä. On. On siis se, että siis FBI on aika varma siitä, että se kuoli siinä hypyssä. Mutta kun jännä on se, että niitä rahojakaan ei ole löydetty. Niin, jos sitä metsää on kumminkin haravoitu isolla porukalla ja suunnilleen ollaan tiedetty, missä kohtaa se on hypännyt pois kyydistä, niin se alue ei ole mikään niinku tavattoman suuri, mistä etsii sitä. Hmm. Mutta... Tosin niin kuin 70-luvulla ei ollut GPS:ää, joten niin.
se on pelkästään sen lentokoneen tietojen perusteella, että missä se lentokone on silloin ollut. Niin kuin, se on kadonnut. Kuin tarkka se tieto sitten on ollut. Mutta jos ei sitten ole mitään löytynyt, ei ole laskuvarjoa, ei ole niitä rahoja, ei ole sitä milloin ihmistä. Milloin ne etsinnät on sitten aloitettu? Et aika heti varmaan. Varmasti aika heti, koska sehän totta kai se tieto on heti, että nyt se hyppäsi pois. Niin totta kai sinne on lähdetty mahdollisimman pian. Ja niitä on kuitenkin varmaan monta ihmistä siellä infottu lähialoista jollekin, että niinku, tämmöinen tyyppi on nyt laskeutunut. Niin, koska kyllä ne tietää, mihin se lentokone on lentämässä. Ja ne, jos se pyytää laskuvarjon, niin voi päätellä, että se aikoo hypätä siitä lentokoneesta, joten kyllä tietää. Mutta tietenkin siis se, että kuin nopeasti, että jos on keskellä jotain isoa metsää, niin ei sinne pääse millään kulkuneuvolle, että sinne on oltu mentävä sitten niinku jalkaisin. Niin, tai hevosten kanssa, koska auto ei pääse sinne keskelle metsää millään. Ja tietty jotain helikoptereja voi olla, mutta ei helikopterikaan näe kauheasti sinne metsäsiimeksiin. Ei, ja sitten kun, jos miettii, niin jos on kävellyt johonkin kaupunkiin, niin onhan niitä kaupunkilaisiakin pitänyt infota jotenkin, tai ainakin poliiseja. Mutta sitten, jos olet mennyt vaihtamaan sun nimen johonkin, niin, mutta onko se ollut kuin helppoa sitten? No varmaan on ollut helpompaa kuin nykyään. Siis no antaa vaan rahaa tyyliin, niin, jos on niin, rahalla se, päässyt siitä. Että, niin, että ja eihän sen nimikään sinänsä ole just ongelma, että enemmänkin se, että sut tunnistetaan naamasta. Niin, no kato, kun ensin se vaihtaa nimen. Mm. Sitten se menee plastiikkakirurgille. Niin. Mutta onko ne ollut kyllä yleisiä? Niin, ei varmaan tuohon aikaan. Ja sitten toisekseen, niin en mä sit tiedä, onko se 200 tonnia edes, se maksaa se plastiikkakirurgi, jos 200 tonnia. Ja sitten se on yksinkertaisesti mennyt johonkin perukikauppaan. Niin, ja siis just se, että jos ei siitä ole saatu kunnolla, mä en esimerkiksi löytänyt siitä valokuvia, eli siis ne on pelkästään todistajien kuvauksien perusteella. Onhan sillä voinut olla tekoviikset ja perukki tai jotenkin muuta, että sen, eihän ne niinku todistajalausunnot ole mitenkään kauhean tarkkoja välttämättä. Niin, tai sitten ennen kuin se on aloittanut tämän, niin se on vaihtanut nimen. Jo valmiiksi, tiedätkö? Mm. Ja sitten, kun se on vaihtanut sen nimeen, valmiiksi se menee, bla bla bla, se on hoitanut kaiken ensin. Sitten kun se lähtee, niin kaikki etsii sitä tyyppiä, jonka nimi on siinä. Mm. Niin, sitä Dan Cooperia. Niin. Koska kaikki tietää nyt sen nimen Dan Cooper. Joo, niin. Tuskin se sillä nimellä on esiintynyt jatkossa. Se niin, on niin, ihan totta. Niin. Jotenka se on varmaan vaihtanut se ensin ja käyttänyt sit omaa oikeaa nimeä. Mm. Niin kuin silleen tuolla jossain muualla. Mutta koska joku sillä on oikeat passit. Mm. Niin, tai niin ainakin ne vanhat passit, mitkä niin sillä on ollut. Niin. Mutta kyllä se jostain pitäisi löytyä. Niin. Mihin on hän mennyt? Hän on onnistunut nyt tehokkaasti. Tietenkin siis, jos se nyt on sen niin todella hyvin suunnitellut, ja se on hypännyt siinä kohtaa, missä on halunnut, niin voihan se olla, että sillä on ollut valmiina siellä joku pakokeino siellä metsässä. Voihan se olla, että sillä oli vaikka moottoripyörä siellä. Totta, ja se on niin jotenkin suunnitellut. Niin, tarpeeksi et hyvin onnistunut. Niin, että jos se on sen oikeasti osannut tosi hyvin toteuttaa, niin voihan se olla, että se on hypännyt sinne sitä ajellut moottoripyörällä rauhassa pois kamoinensa sieltä. Mut kaikki minne? Kamat mukana. No, onko se sitten niin, etitty vaan sieltä, vai onko sitä etitty muualtakin? Niin. Se mutta sehän nyt on sitten taas niinku oma juttusa niinku vältellä sitten vaan etsintöjä. Että onhan se kumminkin mahdollista, kun ajattelee taas, että ollaan 70-luvulla ja ei ole valvontakameroita eikä mitään. Niin just se, että jos sä oot tarpeeksi hyvin naamioitunut silloin, kun sä oot tehnyt sen ryöstön, että sun todellista niin kuin ulkonäköä saatu tarpeeksi hyvin selville. Mm. Että sulla on ollut vaikka just peruukki, sulla on ollut vaikka tekoparta tai tekoviksi. Mutta mä oon nähnyt ne, mulla on siitä kuva, mutta nyt mä en sitä voi näyttää sulle, mutta siis se, että siitä, niin kuin siitä on tehty piirros. Niin siinä ei kyllä ollut mitään partaa, mutta se, että joka tapauksessa kyllä mun mielestä tuommoisessa isossa maassa niin on sitten kumminkin helppo hävitä. Että jos se on sillä moottoripyörällä vaikka päässyt ajelemaan se metsän toiselle laidalle, jos se metsä on tosi iso, niin se voi olla vaikka toisen osavaltion puolella se metsä. Että se on ajanut jonkun osavaltion rajan yli. Ja miksei se sitten on loppujen lopuksi vaikka päätynyt Meksikoon tai jonnekin kulkenut vaikka rahti. Junien oikeasti, jos se on selvinnyt, siis sen ruumis olisi pitänyt löytyä jostain. Niin, jos olisi kuollut, niin laskuvarjo olisi pitänyt löytyä kyllä. Jostain. Ja rahat kyllä. Olisi pitänyt löytyä mielestä. Jostain. Eli se on jäänyt henkiin. Niin. Mä sanon sen, että se on jäänyt henkiin ja se on suunnitellut tämän tosi, tosi tarkasti.
Koska raha-asiat, tuommoiset raharyöstöt on pakko suunnitella täysin alusta loppuun asti. Kyllä. Että sä tiedät, että sä pääset pakoon ilman, että sä jät kiinni. Niin ja just se, että jos sä, sulla on pommi ollut mukana ja kaikkea, niin sä oot niin kuin, se on tosiaan niin kuin valmistautunut jo siihen, että se ei ole mikään ollut hetken mielijohde, että hei, kaappaanpa lentokoneen ja vaadin runnaita, vaan se on niin kuin tarkkaan suunniteltu. Mutta olihan Suomessakin se yksi lentokonekaappaus, mistä oli se leffakin. Se kaappari. Niin, no, niin sehän tuossa tapahtui ihan kumminkin todelliseen tapahtumaan, että perustui siis, todelliseen tapahtumaan. Siis miten, miksi mä en tiennyt tätä asiaa? Joo, se on siis, se on vaan dramatisoitu se elokuva. Mutta se on oikeasti tapahtunut, että myöskin noin pösilö niin kuin show voidaan aikaiseksi saada lentokaappauksesta, mutta se, että... Niin, mutta jos se on nyt sitten hyvä, se on suunnitelmaton tarkkaan, ja se suunnitelma ei ole mennyt pieleen. Niin. Siis niin. Tämän suunnitelma ei ole mennyt pieleen. Niin. Se on täysin onnistunut siinä ja jatkanut elämää jossain muualla. Kyllä. Kyllä mä uskon myös tähän teoriaan. Ja siis kaikki on, niin kuin yksi oli teoria, jopa History Channel näytti dokumentti asiasta, missä niin kuin epäiltiin, että yksi kalifornialainen, se oli joku silloin, kun se dokumentti kuvattiin, niin oliko se joku 76-vuotias henkilö, mies, niin että se olisi D.B. Cooper, mutta sitä ei pysty koskaan todistaa sitten. Mutta sitä niin kuin pitkään sitä epäiltiin sitä henkilöä. Vähän niin kuin meillä oli tämä Bodomin tapaus. Niin meillähän tuli sitten vuosia sen jälkeen, sit niin kuin, mitä siitä on aikaa, kun nyt epäiltiin sitä bussikuskia sitten murhaajaksi. Ja olisiko siitä joku 15 vuotta siitä oikeusjutusta? Vai vähemmän? Voi olla 10, en mä muista tarkkaan. Mutta joka tapauksessa se, että just tulee näitä, että sitten aletaan epäilemään, että joku tietty henkilö voisi olla se, että nämä kaikki viittaa siihen, että se voisi olla tämä henkilö. Mutta sitten loppujen lopuksi kummiskaan sitä ei pystytä todistamaan, joten... Ja 200 tonnia, se on ihan kiva raha, mutta eihän se niin kuin kymmeniksi vuosiksi riitä. Että ei se niin kuin minä miljonäärinä ole elellyt. Että voihan se olla, että se on sen 200 tonnia käyttänyt siihen pakoonsa, että se on... Voihan se olla, että se on tarvinnut sitä rahaa johonkin, että se pystyy paeta yleensäkään. Jos se on poistunut maasta kokonaan niiden rahojen turvin. Ja sitten aloittanut uuden elämän. Niin, voihan se olla. Mutta kyllä se jonnekin on pakko mennä jonnekin pienempään paikkaan, mistä sitä kyllä ei saa löytää. Tai mistä kyllä sitä ei etitä. Aika jännä. Miksi mua ei antaa? Miksi mua haukotuttaa tällä hetkellä? No oli niin tylsä juttu. No oli ne. Oli jo. Joo. No mutta me saatiin nyt tarina ihmeteltyä. Joo, siinä ei varmaan sen kummempaa on, saadaan tämä purkkiin. Niin joo, tämä meidän kuvausjuttu, sentään näitte meidät nyt, mutta joo, vähän mun kamera pitää vähän säätää vielä. Joo, virran säästöä enemmän. Mutta, laittakaa meille kommentteja, jos vaan jaksatte, että mitä mieltä te olette näistä asioista, onko teillä jotain teorioita tai mitä, niin, no, mitä mieltä te olette ja teorioita, että jos teillä on jotain omia mielipiteitä näihin asioihin. Ja kertokaa, jos teillä on tiedossa jotain omituisia katoamisia, mistä haluaisitte, että me puhutaan seuraavassa jaksossa, kun me näistä puhutaan. Ja kaikki muutkin aiheet ovat tervetulleita, että jos ette halua laittaa kommentteihin, niin meille voi laittaa Aidot Oudot Podcast Instagramissa viestiä kyllä asiasta, tai sitten ihan vaan, jos teillä on meidän numerot, niin laittakaa viestiä. Niin. Äiti. Taas. Joo, ja sitten aidotoudot@gmail.com löytyy myöskin. Joo, sieltä kaikki tiedot löytyy tuosta alhaalta, joten sieltä kannattaa käydä katsomassa. Ja... Kyllä. Niin, että silleesti. Mutta kiitos, että jaksoitte kuunnella ja kiitos, että jaksoitte katsella. Kyllä. Sen aikaa, mitä mua näkyy. Niin. Säädän tämän kyllä, tämä on vasta alusta homma. Me harjoitellaan tässä vielä. Kyllä. Joo, mutta... Kiitos tästä jaksosta. Joo. Ja. Ei mitään. No niin, ei mitään. Okei, moi moi. Moikka. Moi moi.